Vittu mikä sotku. Kaikki on tuttu pihalla, yksikään sisällä. Mutta moi. Minun nimi on Peksi. Mä ajattelin alkaa tekemään YouTube-puolelle jotain random tallisekoilua. Autoja mut löytyy tämmönen 240 vuosimalli 89 P200 FL. Tää oli ihan ensimmäinen Volvo, minkä hommasin. Täällä käytiin Mantorpissa heittää yksi reissu. Sen jälkeen sai siellä vähän kokea kovia, niin sen jälkeen se on seisoskellut aika pitkään, 3 vuotta about. Ja sitten tämmönen 940 Turbo P230 FK. Kerkesin vähän reilu vuoden ajaa. Tuli ekat lumet nyt talvella. Eka reissu, alakerran laakerit rikki. Seuraava kerran käynnisti tallipihassa ja lohkoon reikä. Mutta ei siinä sen enempää. Siihen on vaihtokone hommattu ja sekin on nyt jo aika pitkään odotellut inspiraatio. Täällä tuli käytyä Nordkapissakin viime kesän. Melkein 4000 kilsaa heittyy reissuun. Mutta ei onneksi siellä mennyt moottori. Sitten olisi tämmönen 244. Aika alkuperäiskuntoinen P19A moottorilla. Ja tää oli 12 vuotta seisonut ladossa. Ja en oo sitten sille alkutöitten jälkeen tehnyt oikein mitään. Jarru ja muuta sit pitäisi laittaa. Sitten olisi tämmönen 93 turbosaappi. Tässä on vähän enemmän jo hipopalikkaa ja kaiken näköistä tehty. Sekin on seisonut melkein 1,5 vuotta. Ja sitten on luottoauto Corolla. Pari vuotta sitten oli vielä 740 Volvokin, mutta sen me myy kaverille, koska siitäkin meni KK-laakerit. Joo, semmoista talli on ollut 2, 3, 4 vuotta. Ei ole tullut paljon tehtyä mitään. Alku oli kova hinku, että pitää saada tallipaikka. Nyt semmonen on. Sitten ei ole vaan tullut tehtyä. Osaaminenkin on aika nollassa. Pitäisi noita autojakin jonkun verran tehdä eteenpäin, ettei ne ruostu tonne heinikkoon. En tiedä, pitäisikö siitä kuvata jotain tänne. Ei siitä varmaan kyllä mitään hienoa sisältöä tuu, mutta ainakin hyvin sekavaa. Ja vaikka sitten miten laitetaan venttilähtö takaisin renkaaseen, mutta jonkunnäköistä sisältöä silloin kun jaksaa huvin vuoksi. Ja jos se jotain vähäkäis kiinnostaa, niin aina parempi. Ja tää kuvaaminen on itselle aika uusi juttu, nyt ainakin vielä puhelimella, koska en nyt tiedä miten tässä nyt lähtee, vai lähteekö ollenkaan kuvailemaan mitään sen enempää, mutta palataan asiaan.